Moi kaikille! Nyt jälleen Maisa Mercar peliä, koska huomasin, että tämä ensimmäinen osa tästä pelisarjasta voi sanoa aika nopeasti tai lyhyessä ajassa paljon katselukertoja. Niin ajattelin, että ajattelin nyt sitten jatkaa tätä sarjaa. Nyt jo. Ja mitäs täällä nyt on? On tiistai ja näköjään. Pelissä tiistai ja näköjään kello on 12. Pian vartin yli 12 yöllä. Joo. Mentäisiin takaisin tänne nukkumaan. Pystyykö täällä nukkumaan? Ei. Kävästään sitä tallentamassa. Tässä. Vähän tätä aikaa menemään. Niin. Uudestaan. Ainakin varmaan vähän kulunut aikaa. Niin. Tässä nyt on keittiö täällä. Ei se kyllä mennyt paljon mihinkään tuo kello. Kyllä jano ja nälkä. Otetaan makkaraa vähän ja sitten tuosta noin kalja noin ja toinen saada tuota janoa vähemmälle tuosta noin ja tuosta vielä pikkuusen noin. Sitten. Mä en tuolta TV:stä yhtään mitään. No eipä tuu yhtään. Tekstikanavaa. No joo. Ei sieltä tullut yhtään mitään. Kuka voisi soittaa? Tässä puhelimella. Vähän kerran tallentamassa. Sen takia vaan, että niin kuluisi vähän tää aika tässä nopeampaa. Nopeampaa nuo tunnit. Noniin. Mitäs nyt? Kello se oli viimeksi oli 2 yöllä. Se varmaan jotain varmaan 4 aamuyöllä. Joo. 4 aamuyöllä. Ei voida nukkuakaan. No, tässä on kyllä tulos pian. Jos nyt tässä jaksossa mentäis tonne
kyläkaupalle. Ja se on 4 Se aukeaa vasta 8 maissa. Kyläkauppa. Mutta voitais kumminkin mennä. Niin, ovi kiinni. Noin. Sitten pitää. Turvavyö tosta kiinni. Turvallisuus ennen kaikkiaan, niin kuin olen ennenkin sanonut sen. Noin, ja sitten käynnistyy. Valot. Missä on valot? Valot. Tuossa on käsijarru, mutta valot. Pyyhkiät. On käynnistys. Mutta missä on valot? Tuossa. No niin. Käsijarru pois. Noin, ja sitten kyllähän tästä nyt lähdetä tästä pikkuhiljaa. Kyllä kaupalle päin. Niin. Mulla on tää peli sillä asetuksella, että niin kerta kun olemassa tulee heti game over. Eli yritetään olla kuolematta. Ja sitten joo, tästä näin. Mä otan samalla käydään tähän paku vähän tankkaamassa ja haetaan sitten siihen kanisterin bensaa, joka on tuolla takana sen mukana ja joo. Tosiaan rettiin sen verran ajossa, niin kyllä varmaan se Teimon, tai mikä kauppa sen onkaan, kumminkin kyläkauppa, niin se on varmaankin jo auki. Jos ei ole auki, niin Teimon-kauvaa jouduta odottelemaan sitä, että se aukeisi. No, tässä vähän sitten ostettua vähän uusi kori ja sitten vähän syötävää ja kämpille ja sitten tässä vähän nostaa vähän muutakin. Tää on etekä oppia suurin piirtein nostaa ja niin. Voisi ottaa yhden sipsipussin sieltä kyläkaupalta ja joo. Saa nyt mitä. Mutta ei kyllä loppujen lopuksi paljon pysty ostamaan mitä eri tavaroita. Mutta nyt kumminkin tuo skorikin, mikä meillä on tuolla kämpillä, niin se kumminkin ikuisuutta kestä. Älä nyt temppoile auto.
Niin, jatketaan matkaa. Tästä näin. Menee hyvin. Mukaan tämmönen tiistain aamu ajelu tässä hiekkatiellä. Ainakin luulen, että on hiekkatie tai joku sinne päin. En muista, onko se tästä suoraan, mutta varmaan ihan aika edes löydetään. Niitä on taloja. Tuo talo, nää. Talo. Katsotaan, se oli tänne suuntaan. Kumminkin meni aivan. Olette varmaan kääntyä tänne vasemmalle, mutta. Mutta joo. Mä leikkaan siihen asti, että päästään Teimun kaupalle ja jatketaan sieltä sitten. Nähdään silloin kylälle. Ja tuohan se kyläkauppaa jo häämöttää. Ajetaan tankille ja tankataan ja vähän ostelemaan tuota kaupasta sitten tavaraa. Laitetaan tuo valo pois ja käsijarru päälle. Ja moottorisammuksia. Noija. No niin. Sitten ovi auki. Kiinni. No kanisteri tuosta mukaan. Otan nyt se siitä mukaan. Noin. Joo. No. No nyt. Nostaa se siitä pystyyn. Niin, vasta pystyy se. Niin, näin. Ja joo, tässä. No niin, ja sitten No, eikö se nyt ole jo auki? Kyllä nyt on Teimon kauppa auki jo. No voi hittoa. No niin, se aukeaa 10:ltä. Noin kai hiton kauan tässä on sitten odotella. No niin, ja mulla on tuo auton väärinpäin tuossa bensatankilla. No, käännetään se auto nyt sitten tuossa. Nyt aikamme kuluksi ennen kuin tuo kauppa aukeaa. No niin, käännetäänpäs auto tuo kiinni. No niin, käännetäänpäs auto. Ovi kiinni. Hääkutti. Okei. Tuolla. Käsijarru pois. Noin. Niin, ja sitten peruutetaan. Ja sitten ajetaan tuonne tankille uudestaan. Niin, eikä se ole siinä. Että ei voisi tulla aukaisemaan sen kauppaansa. Ja pikkuhiljaa.
tämä saa tankattua pakun ja otettua bensaa kanisteriin. Ja no, ovi kiinni nyt. No niin, onko se jo auki? Teimo, voisit tulla aukaseen sen kaupan nyt. Vitsit. Mitäs täältä mennä? Vähän lannotetaan puun juurelle. No niin. Lannoitetta. Noin. No niin, Teimo, voisit tulla aukaisen kauppassa. Hei jätkät, mitä teidän kello näyttää? Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jatka olevina täällä? Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee, tää promosa tästä ne riehumaan? Ei vittu, me ei vittu jo. Me ei kuule itse sen autos kanssa. Moro, mitä ei? No mites tässä? Tiedätkö mitä kelloa? Tiedätkö yhtään kellon aikaa? Mitä se on? Mitä se kelloa? Tiedätkö yhtään, kun se ei ole 10 kelloa? Vai mitä se on? Koita nyt mennä sen ruskaa siitä. Kyllä nyt sinä pitää näyttää. Jäikö vähän jumiin sinne talon nurkalle? Nä, kenen auto on nyt romu? Lälälälää. No niin, Teimo. Tuokaa sen nyt kauppas. Oi paskan. Musta on täällä vähän rinkiä. Kuntoillaan kaupan ympäri. Kaupan ja pupin ympäri. Ai. No niin, eikö se voisi olla auki jo? Sinä nyt pitää näytellä. Mokomakki. Näin, ja täällä on polttoöljyä. Vähän.
se vähän tuonne. Ei varmaankaan. Pääsit tuonne taloon. Ei pääse. Ei pääse, ei pääse. Vittis taas tallentaa. Että aika tunnit kuluis. Vitti taas kerrankaan. No niin. Ja mä taas leikkaa siihen, että mä sitten Teemon kauppa aukee. Jatketaan siitä sitten. No niin, päästään tänne. No mitäs minulle? Tosta pari kaljakorit, kahdet sipsit, no, sitten voisi ottaa vähän moskiittospreitä. Onko sinä kuullut sitä kahjo-ohjelmaa tuota radiosta? Pööö! Mulla on ihan jonnin joutamata sekki uko hopeuttaminen siellä, kun että... Mistä syystä... Mä ei kuule kiinnostaa. Mä ei kuule kiinnostaa. Kuka ei tuollaisakin kehtoo kuulella? Jaa. Mä en tuo, mutta morjens. Viitti tota. No niin, siinä on. Onhan vähän ostokset maksoo pikkuuse. Nyt mä tarttisin vielä sitten tää bensaa ja otamme. En mä nyt tuota voi hittoa. Otetaan sitten se. Mä kyllä sitä tarkoittanut kyllä ostaa, mutta... Tosiaan nyt meni siinä. Nyt sitten. Hittaa. Palosammutin tarvitaan kyllä ja... Sitten haan tosta akku. Akku tuosta. Noin ja... Sitten otetaan tuo kaljakori tuosta. Sitten otan vielä Teemoni vielä bensaa ja dieseliä. Vielä, että mä palaan vielä tästä. Täällä sulje vielä kauppaa. Joo, joo. No niin, elikkä. Mä tästä nyt tuoda bensaa. Saapin tuonne. Niin. Ja sinne. Niin. Vasta vähän nopeampaa. Noin. Otin se siitä. Noin. Nyt auki. On sittenkin tää auto väärinpäin täällä. No voi hittoa. Pitää se sitten kääntää. Hittojen kevät. Voi paskaa. Käännetään nyt tää sitten tää auto. Paskan.
Mä nyt kumminkin se oli sen verran, mitä mä ei nää. Niin. Niin. Ja sitten. Eukka. Ah, okei. Siihen törmättiin vähän. Noin. Itteen pitäisi saada tämän. Noin. Sitten käsijarru päälle ja sammutetaan noia. Joo, nyt pitäis saada tätä. Sitten. On tätä. Sitten tämä. Auki tästä. Noin. Ja ruuvataan tuo. Tuosta. Noin. Ja dieseliä. Tuosta. Noin. No niin, tankkaa, tankkaa. Nopeaa, nopeaa nyt. No niin. Noin.